Tämä meidän tutkimusryhmä on siis biokuvainformatiikan tutkimusryhmä, jota johtaa Pekka Ruusuvuori. Tämä ryhmä toimii Tampereen ja Turun yliopistolla ja meidän tutkimus keskittyy siis biologisen ja lääketieteellisen kuvadatan analysointiin. Ja nykypäivänä siinä tosiaan tekoäly on aika keskeinen työkalu. Ja nyt meidän viimeisin tutkimus oli tosiaan Karoliinisen instituutin ja sitten myös Uppsalan yliopiston kanssa yhteistyössä tämmöinen hanke, jossa me kehitettiin tekoälymenetelmä, joka käsittelee eturauhassyövän diagnostisia koepaloja. Eli idea on, että meillä on tämmöisiä mikroskooppilaseja, joissa ne koepalat on. Ja nämä skannataan sitten tuommoisella takana näkyvällä digitaalipatologisella skannerilla semmoisiksi valtavan kokoisiksi digitaalisiksi kuviksi. Ja idea on sitten, että tekoäly analysoi sen kuvadatan. Eli tällä hetkellähän se käytäntö niin kuin tuolla terveydenhuollossa on, että se on patologi, joka käsittelee nämä lasit. Ja patologiarvion perusteella sitten tehdään hoitopäätöksiä. Eli esimerkiksi mennäänkö leikkaushoitoon vai tyydytäänkö seurantaa esimerkiksi eturauhassyövän tapauksessa. Ja patologeista on suuri puute ympäri maailman. Ja sitten tässä on semmoinen valitettava asia, että samalla kun monet patologit menee eläkkeelle, niin näiden koepalojen määrä kasvaa, koska väestö vanhenee ja varsinkin eturauhassyövässä, niin se aiheuttaa sitten suurta tarvetta siihen, että täytyy diagnosoida lisää. Eli ajatus on sitten, että tekoälyn kautta voitaisiin helpottaa sitä patologien työtä ja saada sitä työkuormaa sitten vastaamaan paremmin näitä lisääntyviä haasteita. Ja tässä meidän tutkimuksessa me käytettiin aineistona tuhansia tämmöisiä diagnostisia koepaloja. Ne on kerätty Ruotsista, siitä tämä yhteistyö Karoliinisen instituutin kanssa. Ja me käytettiin tässä tämmöistä niin sanottuihin syviin neuroverkkoihin perustuvaa tekoälymenetelmää. Ja tämmöisen neuroverkon opettaminen, niin sehän edellyttää käytännössä sitä, että se opetusalgoritmi käy läpi näitä tuhansia digitaalisia kuvia pikseli pikseliltä. Ja sen opetusprosessin aikana sitten se neuroverkkomalli sovitetaan sillä tavalla, että se saa mahdollisimman hyvän tarkkuuden. Ja se tarkkuus arvioidaan sitten käytännössä kokeneen patologin arvioihin verrattuna. Ja tämä prosessi, jossa jauhetaan läpi näitä tuhansia ja tuhansia esimerkkejä, niin sehän on hyvin raskas laskennallisesti. Näiden neuroverkkojen opettaminen, se on tosiaan raskas laskennallinen prosessi, ja nykyaikana niiden opettaminen tämmöisellä tavallisella CPUlla on aikamoisen tuskasta hommaa. Eli kaikki nämä opetusalgoritmit, jotka käy niitä kuvia läpi siinä neuroverkon opetusvaiheessa, ne on yleensä optimoitu sillä tavalla, että ne pystyy hyödyntämään näiden GPU-grafiikkaprosessoreiden suurta rinnakkaisuutta. Ja käytännössä päästään niin kuin johonkin tämmöiseen, että grafiikkaprosessorilla se laskenta-aika on ehkä 10% tai vielä lyhyempikin siitä, mitä se olisi tavanomaisella CPUlla. Eli jos miettii vaikka tätä meidän viimeisintä hanketta ja vähän tämmöisiä karkeita laskelmia, niin sen koko tekoälymallin opettaminen tavallisella CPUlla olisi vienyt ehkä 2-3 vuotta yhtä jaksosta laskenta-aikaa. Ja sitten kun me laskettiin tuolla CSC:n aiemmalla taitoklusterilla GPUlla, niin me saatiin se laskenta-aika noin 2 viikkoon. Ja sitten lopullisen mallin opettaminen pystyttiin onneksi tekemään jo Huhti-supertietokoneella, jossa on entistä nopeampia GPU-suorittimia ja niitä on entistä enemmän, jolloin se laskenta voidaan levittää samanaikaisesti useammalle prosessorille. Ja silloin me päästiin jo sitten 2-3 päivään. Eli jokainen varmaan voi ymmärtää, että mikä ero sillä on, että joudutaanko tuloksia odottamaan 3 vuotta vai 3 päivää. Eli eihän tutkimustyötä voi tehdä, jos ei sitä prototyyppausta pysty tekemään jollakin järkevällä aikajanalla. Eli tämä lopullinen mallin opetushan on vaan niin kuin jäävuoren huippu siitä kaikesta työstä, koska se tutkimusprojektihan kesti monta vuotta.
Ja siinä täytyy pystyä kokeilemaan kaikenlaisia erilaisia algoritmeja, erilaisia suunnitteluratkaisuja. Eli se todellinen laskennan tarve on vielä moninkertainen tähän esimerkkiin verrattuna. Eli tavallisilla CPU-prosessoreilla tämä olisi jäänyt kyllä varmasti jälkipolville viimeisteltäväksi tämä projekti. Ja jos Puhti oli iso askel aiempaan verrattuna, niin Lumihan on valtava loikka. Eli helppo vastaus on tietenkin se, että me voidaan tehdä samoja tai samantyyppisiä asioita, mutta entistä nopeammin. Eli jos me päästään siitä 3 päivän laskenta-ajasta vaikka 3 tuntiin, niin se tarkoittaa sitä, että me pystytään testaamaan uusia ideoita vielä nopeammalla syklillä. Eli jos aamupäivällä tulee joku idea, jota haluaa testata, niin lounaan jälkeen on jo tuloksia. Eli se niin kuin kiihdyttää sitä luovaa prosessia. Mutta sitten ehkä mielenkiintoisempi vastaus on se, että tosiaan se mahdollistaa myös uudenlaisia tutkimuskysymyksiä. Yksi suuntaus on sellainen, että voidaan niin kuin tarkastella näitä asioita enemmän tilastollisesta näkökulmasta, koska suuri osa näistä neuroverkkoalgoritmeista on stokastisia, eli tulokset vaihtelee satunnaisesti eri toistojen välillä. Ja sitten jos meillä on laskentakapasiteettia tehdä niitä toistoja, me voidaan päästä kiinni siihen niiden tekoälyn tuottamien arvioiden epävarmuuteen myös. Eli esimerkiksi lääkärillehän olisi mielenkiintoista tietää ei pelkästään se tekoälyn tuottama diagnoosi, vaan myös se, että kuinka varma se tekoäly on siitä päätöksestään. Ja tämän tyyppisiä asioita voidaan esimerkiksi tehdä, kun saadaan lisää laskentakapasiteettia. Sitten voidaan myös yhdistää erilaisia datalähteitä ja mallintaa vielä monimutkaisempia ongelmia. Eli yksi esimerkki on tämmöinen, jota me ollaan nyt työstetty Puhdilla rintasyövän näytteistä, joissa me pyritään mallintamaan näiden kuvien perusteella rintasyövän geeniekspressioprofiileita. Eli yksi tämmöinen kuva kudosleikkeestä, no se on yksi kuva, mutta sen taustallahan on hyvin monimutkaisia molekyylitason ilmiöitä. Ja kun meillä on kuvien lisäksi käytössä tätä molekyylitason dataa, niin tekoälyllä me voidaan kaivaa sitä informaatiota sieltä sitten esiin. Ja sitten haluaisin vielä nostaa tämmöisen puolen, että toivottavasti tämä lisääntynyt kapasiteetti voisi myös tukea sitä, että tekoälyä otetaan käyttöön enemmän myös varsinaisen tekoälytutkimuksen ulkopuolella. Eli meille, jotka kehitetään tekoälysovelluksia, niin meille se on työkalu, mutta se on myös itsessään kiinnostava tutkimuskohde. Mutta sitten on tietenkin muitakin tieteenaloja, ja aika olisi toivottavasti kypsä sille, että tekoälyä voitaisiin käyttää entistä enemmän työkaluna niillä muilla aloilla, sanotaan nyt vaikka yhteiskuntatieteissä. Ja toivottavasti tämä lisääntynyt laskentakapasiteetti voisi sitten myös kannustaa siihen. Varmaan meidän kaikkien kannattaa tosiaan ruveta jo miettimään sitä. Eli ensi vuoden alkuhan tulee aika nopeasti vastaan. Eli nythän on tosi hyvä hetki ruveta miettimään ja viemään niitä ideoita tutkimussuunnitelmiksi. Ja niin kuin tuossa aiemmin mainitsin, niin olisi hienoa, jos me pystyttäisiin sitä työtä tekemään nyt myös vähän tieteen alarajojen yli, että ruvettaisiin keksimään semmoisia tutkimuskysymyksiä, joihin olisi haluttu aiemmin vastata, mutta joihin ei ole pystytty vastaamaan, koska nyt meillä on kohtalaisen ainutlaatuinen tilaisuus sitten tämmöisellä supertietokoneella, jota hyvin harvalla tutkijalla on käytettävissään, niin vastata kaikenlaisiin kysymyksiin, jotka on aiemmin ollut mahdottomia. Eli otetaan ilo irti.